Tehtaan hyvä haltija tiesi, että ylpeys on kuoleman synti. Mutta ammattiylpeys on eri asia, jos sillä on katetta. Esimerkiksi tämä meidän laatuasia tulee henkilöstöltä aika usein esiin, että kun valvomoon vie vieraita, niin siellä aika nopeasti yksinkertaisesti sanotaan se, että tervetuloa katsomaan maailman parasta laatua ja tämän tyyppiseltä. Sitten ollaan niin kuin ylpeitä siitä omasta tekemisestä, niin minusta se on niin kuin yksi osa-alue. Kun maailmalla on kartonkimarkkinoita, niin siellä niin kuin, jos sinne uusi yrittäjä, jos on uutta laatua, niin se on lähinnä se, että miten se suhtautuu takon laatuun. Tako on parasta ja muita verrataan siihen. Ei kaikki tee maailman parasta kartonkia. Se tekee vain yksi paikka. Ja se sattuu olemaan täällä. Kai se on tämä ammattiylpeys. Kun kattelee kaupassa noita kartonkia, niin siellä kun kattelee niitä, niin vaimokin sanoo, että aina kun joku kartonkiaski tulee kotiin, niin heti on valoa vasten katsomasta, miltä se näyttää. Mutta haltija tiesi, että pelkät sanat eivät tee laatua. Laadun valvonta on tarkkaa. Laadun tekeminenhän siinä tietysti ensimmäisenä tärkeänä asiana on hyvät raaka-aineet. Ne on tällä hetkellä kunnossa, että hyvät massatehtaat, sellutehtaat, tuosta missä saadaan hyvää kuitua ja myös muut täyteaineet on kunnossa, että siitä sitten olisi helppo lähteä sitten täällä jalostamaan. Ja nimenomaan täällä Takolla on ollut pitkään se, että meillä on erittäin ammattitaitoinen porukka tuolla kartonkikoneella, missä sitä nyt erityisesti laatu tehdään. Jos joku laatuarvo alkaa menee väärään suuntaan, niin siellä tiedetään hyvin tarkkaan korjausliikkeet, mitä tehdään. Sitten, että jos ne pastat on kohdillaan, niin kyllä se kartonki on hyvää sitten. Mutta kyllähän sitä koko ajan mitataan. Esimerkiksi jotakin pH:ta, että missä kohdassa se pH on siellä ja lipeällähän sitä säädetään. Kokeneet työntekijät ohjaavat prosessia myös silmämääräisesti ja käsituntumalla. Pakkaus ei saa muuttaa tuotteen makuun. Maistelijan täytyy läpäistä perusmakutestit ennen kuin pääsee makuraatiin. Meillä on hyvä laadun tarkkailu. Me ollaan totuttu siihen, että meille kelpaa vaan hyvä. Joskus me tehdään täällä huonoa laatua, mutta me hylätään ja vahingossakaan päästetään asiakkaalle. Meillä on hyvät mittarit, hyvä porukka. Siitä se laatu syntyy. Se, että meillä on aika vahva tuo tekninen asiakaspalvelu kautta sitten tavataan asiakkaita paljon sitä, että kuullaan mitä siellä asiakaspäässä niin on vireillä ja minkälaisia tulevaisuuden haasteita siellä saattaa olla. Ja sitten, että me mahdollisimman ennakoiden pystyttäisiin sitten niihin asioihin myöskin sitten niitä ratkaisuja asiakkaille tuomaan. Niin maailman parhaus minusta siinä pitää mieltää vähän niin kuin näin, että me ollaan justiin niiden asiakkaiden ja niiden yhteistyökumppaneiden kanssa, kenen toimitaan, niin heidän näkövinkkeensä. Siellä pyritään tekemään asiamme niin, että ollaan maailman parhaita siinä ketjussa. Hyvä haltija voi huokaista helpotuksesta. Kyllä he tietävät tekevänsä maailman parasta. Tietty taika tässä tehtaassa on.